onkaan, niin se on mulla nyt ihmiä kolme. Tää on niinku näin. Hyvin pystyy 32 grammanen eka viippu. Ei kun 36. Ja sitten on tota 32. Eevin tasalla, mutta saman verran tuosta ohuesta riuusta oikealle, kun Eevi on vasemmalla. Missä päin se luo, että kannattaa lähettää mihin? Niin. Mä se käy luotta. Emmi, tuolla, etsi. Hyvä. Mitä se tekeekaan? Mikä se on? Käyttänyt sitä suussa vaikka jopa hengissä. Hyvä, Emmi. Tuo tänne, hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä tyttö! Hieno tyttö! Tuo tänne! Tuo, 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 tuo! Hyvä! Katso! Hieno! Kiitos! Hieno tyttö on! Hengissä oli. Joo. Se oli tosi hyvä. Etsi tuolta toisesta suunnasta, etsi. Joo. Eikä löytynyt. Tollasen löysit sieltä aikaisemmin. No, laitatko siinä Emmin vieressä. Hyvä. Emmi, katsopa tänne. Hyvä, Emmi, istu. Noi. Joo, Emmi on hieno tyttö. On. Tänne näin. Emmi. Tänne näin. No ai hyvä. Tuo tänne näin. Tuo tänne. Tänne näin. Tätä. Emmi tänne. Tuo tänne. No on hyvä. Tosi hyvä. Ei enää.
löysi kyllä. Hieno tyttö. Hyvä tyttö, noin hienosti. Hieno tyttö, hyvä. Hyppä tänne näin, hyppä. Noin, hieno, ai. Noin, kato, hieno. Oh, no. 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 Oh, no.